Joo, tässä taas. Suomenkin on kantautunut puhetta siitä tapahtuneesta Kyle Rittenhouse-tapauksessa, jossa tapahtui mellakoinnin yhteydessä tämä alaikäinen sillä hetkellä niin ampui 3 ihmistä, josta 2 menehtyi sinänsä. Ja nyt siitä syntyi hemmetinmoinen sotku, mutta nyt oikeus on päättänyt, että hän on syytön kaikkiin näihin syytteisiin, mitä laitettiin, ja hän toimii itsepuolustuksessa ja on vapautettu. Ja tästä on nyt syntynyt aikamoinen sotku, ja tässä on aika mielenkiintoista sinänsä, että sen ampuma miesten niin kuin omaiset sanoo, että oikeus toteutui ja muuta. Joo, pitää vaan muistaa, että tässä on alkanut tulla ilmi, että ne, jotka hyökkäsivät hänen kimppuunsa, ei ollut mitenkään mukavia ihmisiä. Yksi oli ainakin ollut vankilassa ja syytteessä ja muita saanut tuomioita lapsiin kohdistuvista rikoksista. Vai arvaatte varmaan minkälaisia. Mm. Eli tämä ei ollut kovin hauska. Ja samoin tässä oli se, että koska amerikkalaisilla on vähän tullut mielenkiintoinen tilanne. Koska ne oli laittanut tämän rotunnoinen mellakoinen Black Lives Matterillä, poliisit ei halunnut enää tulla paikalle eikä niillä. Joten ryöstely ja tuhoaminen jatkuu. Okei, kun poliiseja ei ole paikalla, ne rikokset lisääntyi ja tällainen tuhoaminen tapahtui. Mutta se vaihetti myös sen vastariikkeen, että osa ihmistä rupesi vastustamaan sitä. Kyle Rittenhouse oli yksi niistä. Mainitko, hän sammutti, oli ensiapupakkauksen kanssa ja muita. Nämä kaikki käytiin oikeudessa läpi. Ja hänet vapautettiin. Ja sitten mä mietin aina, että niin kuin mellakoja, kannattaako aseistautuneen henkilön kimppuun käydä? Oikeasti. Hän perääntyi, yritti perääntyä, ja hyökkäsi, yritti silti hyökätä sen kimppuunsa. Ja hän ampui ne itsepuolustuksessa, niin kuin oikeus totesi. Vallanmiehistä 12 ihmistä, yksimielisesti kai. Hmm. Eli tämä oli aikamoinen sotku, minkä ne on saanut. Mutta tämä oli isompi, miten Amerikassa toimii. Niin kuin presidentti Biden nosti silloin, kun vaalikampanjassaan sanoi, että tämä Rittenhouse on kuulemma joku valkoajan ylivallan kannattava, josta ei löytynyt mitään todisteita eikä mitään muuta vastaavaa. Mutta kuten aina poliitikot valehtelee, tosin nyt se voi joutua yllättäen oikeuteenkin tämä Bidenkin sinänsä, jos se selviäisi siihen asti. Mutta kun meillä koita ja muita puhke sen takia, kun poliisit on saanut tarpeeksi, ettei niitä voitu käyttää, tätä kansalliskarttia ja muita tullut. Ja sitten kun ihmiset aseistautuu itse ja rupeaa puolustamaan, ja kun heidän kimppuun käydään, niin tästä tuli sotkua sinänsä. Ja, niin nyt tulikin takaisin paikka, että niin, itse puolustus on sallittua. Ja Yhdysvalloissa valtamedia on mennyt sen verran sekaisin, että se rupeaa oikeasti editoimaan ja näyttämään erilaista näytelmää, mitä todellisuudessa tapahtuu. Sen takia Yhdysvalloissa niin osa ihmisistä on äimistynyt sinänsä, mutta ne on edelleen siinä kuplassa, mikä valtamedia on tuonut. Koska pahimmista tapauksista tässä on valtamedian tiedoksi tietoinen päätös vai muuta, että mellakoista saa hyviä klikkejä ja uutisia. Koska uutismediat on aikamoisessa pulassa, koska nykyisin ihmiset hakee vain tietoa ja uutisia, kommentointia YouTubesta ja muista vastaavaa, joten ne on mennyt vähän kärkkäisiksi ja äärimmilleen sinänsä. Eli tämä on herättänyt niin kuin aikamoista sotkua, mitä on tapahtunut. Ja televisiossa ja sosiaalisessa mediassa niin kuin sensuroidaan näkemyksiä ja annetaan vähän disinformaatiota, että editoijaa sinänsä. Trump oli loistava esitys. Niin kuin nythän viimeisen siitä Trumpin Venäjä-yhteyksestä kävi ilmi, että ne oli Bill Clintonin ja Hillary Clintonin yhteydet, jotka oli siinä oikeasti. Eli täysin päinvastoin, mitä media esitti. Ja se on joutunut nyt hiljenemään ja nopeasti yrittää keksiä jotain muuta. Eli tämä on aikamoista sinänsä. Eli tässä on perusongelma. Mitä tehdään, jos poliisi ei paikalla, eikä tule, ja mellakoja, että rupeaa tuhoamaan paikkoja? No, normaali reaktio. Ihmiset itse aseistautuu ja rupeaa vastustamaan sitä. Ja Amerikassa oikeudenkäynti totesi, niin, itsepuolustus on sallittua. Joo, jopa Suomessakin niin on tapahtunut, että kun jotkut tunkeutuu, niin kämppää ja yritti surmata. Tosin siihen tarvittiin korkean oikeus, että vapautti se, kun hyökkäjä surmattiin, niin se vanhan sen kai niistä syytteistä. Mutta katsotaan nyt, miten käy. Yhdysvaltojen sotku on sinänsä aika iso. Mutta ehkä tämä alkaa, niin kuin jotkut sanoivat, että ihmiset alkaa herätä, että hei, mitäs tämä media nyt meille oikein yrittää syöttää? Joo,
No, toivottavasti herää ja saada jonkinlainen järjestys siihen paikkaan sinänsä. Tämä ei ole kovinkaan hauska juttu, että poliiseja ei ole paikalla ja paikkoja tuhotaan. Ja no, sitten tulee tällaisia surullisia tapauksia. Tässä kaikki. Jatko.